kaikkea, mutta ei anneta sen häiritä. Suomalaiset on aina suosittuja. Räikkönen lähtee omalle kierrokselleen, kun samalla näkyvät nämä aikavertailut tuossa ruudussa. Kohta saadaan Kimille varmasti myöskin tuo kello näkyviin. Michael Schumacherin kärkiaika 1.20.260. Ja vertailu ensimmäisessä sektorissa Schumacherin kärkiaikaan. Toivotaan, että Kimi saa sen hyvän ehjän kierroksen, niin kuin tuossa harjoituksessa nähtiin, mihin Kimin vauhti riittää, ja on tällä hetkellä kärkivauhdissa kuitenkin ainoastaan 0,05 sekuntia erottaa Schumacherin ja Räikkösen, ja nimenomaan mikä hienointa tällä hetkellä Räikkösen eduksi. Ja nyt ei muuta kuin nätisti, kauniisti nämä kaksi viimeistä sektoria, eiköhän hoideta tämä homma kotiin, jotta huomiseen aika-ajoon sellaiset realistiset mahdollisuudet jopa paalupaikkaa säilyisivät. Kimi itse lupaili, että jos kaikki menee putkeen, niin eturivin paikoista kamppailla ja eroa tulee lisää kakkossektorin jälkeen. Räikkönen on hyvässä iskussa, lähes 30 Michael Schumacherin eroa on kahden sektorin jälkeen, ja nyt vain peukut pystyyn, että viimeinen sektori tulee tyylikkäästi, tulee hyvin. Yhtään virhettä se ei kestä. Yksi virhe pudottaa kauas, ja nyt me uskomme tietysti siihen, että Kimi ei virhettä tässä kohtaa tee, vaan haluaa näyttää kaikille epäilijöille, joita on jo tämän alkukauden aikana täälläkin varikollakin nähty. Nyt vielä se viimeinen suora, anna mennä siitä Kimi. Menee helposti kärkeen lähes 4.